No niin, muistuttavat kaikille se YouTubessa, se on kaksi mieslasta, eli Almost Good ja meikä Henri 26 täällä näin tänään kuvaamassa teille, koska me ollaan mieslapsia. Sen takia, koska me ei pääse näistä vitun ilotulitteista yli tänäkään vuonna, ja me ollaan tämmösiä kuisia mieslapsia. Miltä susta tuntuu, kun mä oon just roastannut meitä molemmat tähän videon alkuun? No kyllä se pahalta tuntuu niin kuin, että... Niin multakin. Otetaanko puukot esiin ja lähdetään saunan taakse? Selvä. Hyvä. Soitsi, hei, kiva, kiitos, kattakaa tilakkaa kanavassa, oli siinä. Mutta ei oikeesti. Taas selataan lehtiä, haukutaan puolet pystyyn ja yritetään esittää niin kuin kauhean niin kuin ammattimaisia mielipiteitä, eli todellisuudessa, niin kuin mä sanoin just sekunti sitten, me haukutaan puolet pystyyn ja puolesta mulla on ihan parasta, ja todellisuudessa me tiedetään, että me ostetaan ikkunakin, jos me ei tarvita ylimääräistä audio. No niin. Eli jos me odotetaan taas käymään näitä lehtiä läpi, tää on tällaista suurpiirteistä, koska mun GoPro toimi, niin mä voin ottaa teitä mukaan tähän lähelle, mutta siis mitä meiltä ensimmäisenä työn alla käsittelyssä, mitä lehteä, Pahvi Oy, eli Ilotulitus Oy, Joo. on tänään tää, mitä meiltä se näkyy, no, niin kuin tavallaan kaksi vitun kameraa, mutta miltä se nyt näyttää se Ilotulitus Oy tästä näin? Nopeasti katsotaan. Näin niin kuin etusivulta katsoessa, niin onhan siinä komea mies, että... Mie on siikainen. Tiedätkö, kun me saataan turpaa tältä äijältä? Niin saatais. Joo, tää niinku markkinoinnin kannalta niin tosi hienoa matskua, mutta ei tää kyllä niinku tuotteiden kannalta oo. Mä katsoin jopa video tosta, että toi on ihan pahvia, älkää ostako. Okei. Avataanpas lehtiä ja lähdetään itkemään. Etusivulta aika itsellä yhtään mitään. Same. Eikä muuten toiseltakaan aukeamalta lähde muuten mitään mukaan. Ei oo toinenkaan sivu oikein semmonen laatukama, mikä tänään lähtis mukaan. Huomenna. Kolmas sivu on vaan jotain turhaa paskee. Näin on. Neljäskin sivu. Neljäskin aukeamaan semmoista shaishia, että ei jos tänne... ei sit tähtitykki, mutta... No, mutta kun sä saat niitä 2 eurolla, sä saat 2 eurolla, jos on 150, mutta samaa shaibaa, mutta anteeksi, mitä vittua. Saat 2 eurolla, saat honkkarista noita 100 tähtiä. Sitten ei oo edes förtti. Nää on ehkä ainoa, on Magnum Dundergingit taas tänä vuonna. Joo. Ne on samanlaisia varmaan kuin viime vuonna, ainakin sen yhden huonon videon perusteella, niin me otetaan varmaan niitä se... En mä itse asiassa tiedä, mutta näitä Magnum Dundergingit, mitä täältä löytyy, niin niitä lähtee kyllä varmaan mukaan. Kyllä nyt varmaan pari hassua löytyy. Mutta ei noita, nää ei oikeasti edes hyviä. Mulla on ollut kerran yksi uusi vuosi pelkästään melkein noita, koska kaikki muut oli melkein loppu. Joo, ihan pahvi vai? Me oli melkein vaan pahvia noin tehotunnerit. En suosittele, mutta se oli vaan mun henkkoht mielipide. Ja mä en ymmärrä, miksi tää mun mikki nauhoittaa tätä audio näin hiljaa. Siis ihmiset, teitä ei kiinnosta, mutta mua kiinnostaa. Ja mä en tajua, että mikä tämä ero on tää speak. No, never mind. Mä kärsin senkaan kohta. Kari Puljusen seuraavana käsittelyssä. Itellä lähtee mukaan pari takaisin Tanopitsia. Tanoppi tänä vuonna siis vaikka se nyt onkin 9 euroa, mulla lähtee 2 niitä kuitenkin mukaan, nyt joku laittaa snappia, mä en vasta. Mutta siis joo, eikä oppi, niitä lähtee varmaan mun se 2 mukaan. Se on kovaa shittiä aina joka ikinen vuosi, että niitä lähtee aina se pari pataa mukaan. Joo. Ite tykkään. Itellä niin lähtee ehkä kans yksi tämmönen äkänä oppi riippuen sitten siitä, mitä tuotteita löytyy. Mitä tuotteet? Se on aina toi sun argumentti. Mitä tuotteet löytyy? Riippuu siitä, mitä tuotteet löytyy. Niin. Ei jos täytyy täyttää joku rako sieltä sitten... No voit sä Thunderbarankin ostaa. Niin, no sekin. Se on paska. Sitten mennään toiselle sivulle tai toiselle aukeamalle. Niin... No siis tuolta sivulta mulla ei lähde mitään, mutta niin, pakko taas sanoa, että tää on se mun mielestä hintaluokkansa paras pataa, hintapommi ehdottomasti. Tänä vuonnakin lähtee messiin yksinkertaisesti ehkä paras, mitä tuohon hintaluokkaan löytyy, mutta... Okei. Itse ei löydy kyllä tähän kummatkaan sivut yhtään mitään. Mutta nämä on niin yleisesti, onhan nämä ihan kovia. On. No aamukasa sua vituttaa, jos se nimi, jossa nyt olisi mennyt Sintti, mutta se oli viime vuonna. Niin. Tänä vuonnahan se oli, mutta... Ai niin, no meni jo. Meni jo. Täällä on niitä 100 tähtisiä, mitä mä mainitsin, 2 EG. Joo, siellä onkin näköjään 100 tähtisiä oikein vanhan kun on vanha hyvä hintaankin. No edelleen 2 EG, aina ollut 2 EG, pysyisin 2 EG. Mutta niitä lähtee itsekin. No on sitä edelleen, niin kuin sanoin viime vuonnakin varmaan, että ne on sitä perushöttöä, siihen johonkin väliin tunkee, niin niitä lähtee mukaan se pari. Joo, tai 3. Kiva tämmönen värikäs tommonen näin väliin heittämistä niin tuote näin sanotusti. Että... Onhan se. Sitä se on parhaimmillaan. Tässä leijonan laukauksia tässä seuraavana käsittelyssä.
niitä lähtee kyllä taas mukaan. Ehkä se 4 pakettia, ehkä se 5 pakettia, ehkä se 6 pakettia, en mä tiedä. Oho. Ei sen tiedä, se näkee huomenna, kun menee kaupoille, mutta niinku... Näinhän se on. Mutta niinku Leijonalaukoksi ehdottomasti ei ehkä 1 paketti sun mua tykkää, koska ne on niin randomeja, mutta niinku... Mitäs sä? Mä ajattelin kans, että nyt ainakin 3 pakettia Leijonia. Sunhan on jäljelläkin vielä viime vuodesta. On niitä aina hyvällä varmuuden vuoksi. Ei tämä mitä tapahtuu eri vuosien aikana. Niin, tottahan sekin. Joo. Totta. Ihan varmaan huviksi ostaa ehkä pari pakettia X-mainia, vaikka ne onkin ihan känsäriä, mutta Miksi? on semmoinen hauska. Miksi? Se on tommonen hauska väliin heittäminen, että voi niitten kanssa sitten... Ampuu mua. Niin. Ihan niin kuin viime vuonnakin. Se kaatu. Se oli vähän huonosti tuettu. Näinhän se on. Kyllä välistä aina vähän huonosti jää tuettua. Niitä tarvitsee tukea, mutta silti se sai sen kaadettua. Ammattimies. Sitten onkin loppuseut onkin vaan tämmöistä sitten... Turhaa saisi. Turhaa. Me ollaan jo 9 minuuttia tai jotain vastaavaa puhuttu tässä näin paskeen. Pahvitukku me skipataan melkein yli. Turhaa. Liian kallista. Mä alennun taas siihen, että mä ostan Thunderpatoa, vaikka mä viime vuoden videossa sanoin, että nää niin se 4,50 on kipura ja jotain paskanmaja, että mä ostan kuitenkin niitä. Ne on se siihen läbäpatoja, niitä on vaan, niin vaan jostain kummallisesta. Full HD muuten tapahtuisi? No ne efektit vaihtuu. Okei. Nyt sillä on jotain halpaa rätinää vittu, se on niin halpaa tehdä. Ei sitä vittu niitä hienoja efektejä mun mielestä. Oi enää sitten. Niin sekin on paskottu ja hinta on varmaan samaa saatana tai kalliimpi, että ei lähde mukaan. Ja mä muistan ne vanhat hyvät ajat, kun oli sellainen pata kuin Nitro, se oli kova pata, se oli alle 10 ja nyt kun Nitro-purkki, vittu 11,90. Ei taas ymmärrä, mutta mulla lähtee varmaan Thunderpato se pari. Okei. Ei mitään kepeistä, ei puhuta, ei edes mainita. Tosta en tiedä, ei varmaan lähde. En usko, että lähtee mukaan tulen johtajaa, mutta... Siinä on kyllä aika hauska tommonen armeijameininki, niin. Ilmapommilajitelma. On korporaalista No on siinä vaikka ja mihin asti, mutta... Sotilasmestari vai mikään se oli? En minä tiedä, mutta niin onhan sinne 12 kyllä, mutta kun niin kuin, parempaa hintaankin saa niin kuin enemmän niin kuin per ilmapommi, niin hinta on vähän meh. Niin toi on varmaan tommonen, ei siinä itse asiassa siinä ei se laatu niinkään merkitse, vaan sitten että muistelee vaan, kun tässä on näitä kaikenlaisia näitä arvoja, niin muistelee sitten, että nyt me... No, sä olet käynyt sen inti, mutta mitä veikkaat, jos mä katsojista porukkaa edes käynyt inti, niin ei niitä kiinnosta. Niin, no se. Tässä olet niinku ihan eri asemassa, se voisi mennäkin semmosena randomina juttuna. Mutta on tommonen vähän niinku pilailusetti, tommonen vähän niinku, että muistelee vanhoja sitten tai sitten... No, mutta vittu, sillä on hintaa sitten. Siinä on 14,90 pilailusetti. No joo. Mutta Turbo Thunder, mikä en osaa sanoakaan Turbo Thunder, niitä lähtee mukaan taas. No niin. Ne on aina, joka vuosi samaa se Shaishe lähtee se Turbo Miten Thunder. se XXL Turbo? Paskaa. Ei lähde mukaan. No ei todellakaan. Okei. No ei kyllä lähde kyllä mitään muutakaan täältä. Niin, tässä sitten muut olekaan sitten. Muuta hyödyllistä. Niin. No ne. Me ollaan niinku 10 minuuttia tai ihan naurettavaa vaan puhuttu tässä näin Shaisheen. Pitäisikö me vaan skipata Prisma ihan vaan vittuilun vuoksi? Niin, en tiedä. Ei, no siis Kingit on taas, mutta en mä jaksa. Mä en jaksa edes siinä mielessä, että mä ostaisin niitä vaan sen takia, että mä voin nauraa niille. Jää pois täältä. En mä ole varma, sen näkee huomenna. Sen näkee huomenna, kun menee kaupalle. Hyvät oli tuotteet Prismasta, tänään voin suosittelen, käykää Prismassa. Sitten tää mistä itsellä lähtee ehkä rahallisesti eniten, eli Byrokraatti Boys. Siellä nyt oikeastaan on melkeinpä se kaikki, mitä ostaa. Ehkä, vähän niin kuin näin sanotusti. Että single shotteja ainakin. Hei, ilotulitus, niin kuin mä sanoin jo usein, että mä otan sen, että Magnum Thunder, never mind. Ilotulitus Oiko, Byrokraatti, anteeksi. Sieltä lähtee nyt single shotteja, niin kuin taas viime vuonnakin. Ainakin, ei nyt ehkä tuolla hinnalta, ainakin tuossa lähellä oli edelleen se sama pyöräliike. Niin sieltä lataan niin se tarjous, mikä oli Femmalla 3 pakettia. Se oli ainakin se viime vuonna se tarjous, taisi olla tänäkin vuonna.
Sitten varmaan todennäköisesti toi Tropic lähtee sieltä mukaan, edelleen tämä Midnight Thunderi, vaikka viime vuonna sitä lenski yksi viimeinen laaki lensi pada seinästä läpi ja meni jonnekin ihan muualle kuin taivaalle, mutta ei mitään, se oli kuitenkin nätti. Sitten voisi kuitenkin näitä Jorgen tuotteita, suoraan straight out of Poland, motherfuckers, niin sieltä ainakin nyt lähtisi, itse kun taas kamera ei siellä päinkään, niin mä nyt uskon, että mä nyt ostan tuosta tonne. Tämä hieno tuote täältä näin, kun mun kamera ei siellä päinkään, ostetaan tätä täältä ja oikeastaan kaikki muut nämä tästä, nämä 3 paitsi toi. Jätetään toinen pois, koska 22 €. Ei mulla ole loputtomasta rahaa, mutta nämä 3 lähtee varmaan mukaan. Ja sitä, ootko ajatellut yhtään? No itse, että ainakin sitten, jos siellä on vielä sama vanha tarjous. Otat säkin Tropic. Ei Trope ehkä, Signesotteinen, jos se on vieläkin se sama. On siellä. 3 pakettia Vemmalla, niin kyllä lähtee varmaan 6 pakettia. Tämä on nyt ihan helvetin kovin, vaikka tollakin hinnalla. On. Ja mä en tostaan sanoa, että tollakin hinnalla varmaan sen 6 pakettia, niin fuck it. Niin. Ja sit katsotaan, että olisi nyt Cassiopeia. Cassiopeia. Niin, Cassiopeia. Yksi semmonen setti siitä. Ja... Oi juma. Häijähän panostaa patoihin enemmän tänä vuonna kuin ikinä. Mikään muuna vuonna. Näinhän se on. Asiallista. Muuten mulla täältä näin on, siis nämä nyt on niinku, vähän liian kallista, tämmöisen prime time, sun muut helvetin hienoja, mutta on rahaa. Diamond Queen, mutta lähtee sieltä mukaan taas tänäkin vuonna, niin kuin viime vuonnakin. Että niiltä pohjii. Muuten ei kyllä lähde. Okay. On vähän liian hinnakasta. Tai no siis ei se hinnakasta, mutta kun no, nevermind. Ei mulla kanssa loputtomasta rahaa, mutta Diamond Queen oli ihan kiva viime vuonna. Eikä se ole tänäkin vuonna jees. Lähteekö sulta mitään muuta? Mä lähden lähtee astetta huonompi rakettisetti ehkä, niin tää Top Gun. No niin. 16 € lähtee, niin siinä on 16 rakeja, eikä mitään vittu, onko 16 vai 15? 15 napakkaa, joo. No se ainakin 15 sitten. Voit paukutella niitä menee koko yö. Joo. Tai kuitenkin aloitat vittu siinä yhden aikaan ampunut sun keppeissä, kun oot päässyt muista eroon. Niin. Joo, oliko se niinku siinä tämä setti? Se taisi olla siinä sitten. Aika lailla joo. Joo. Mahtavaa. Eli joo, siinä on näin lyhyesti, eli 14 minuuttia nämä meidän tuotteet läpi, mutta loppuu Jarkkerista akkukihon kohta puoliin. Sellaista. Tästä videosta tuli ehkä asetta sekalaisempi kuin viime vuonna. Kyllä. Toivottavasti jaksosta sen kattossa siitä sekalaisuudesta huolimatta. Ja niin kun, ei kai siinä, että niin nämä on niin just tällaiset, että niin mä oikeasti heinästä mä voisin tänä vuonna oikeasti se ostamisvideo yrittää tehdä, mutta kun tämä mun GoPro päätti olla niin homo ja varmaan niin kuoli, se vaan kuoli se kamera, niin sille vaan voi mitään. Niin mä en lupaa mitään, mulla on se viime vuodenkin editoimatta, koska siis mä katsoin sitä materiaalia, mä olin, että on niin tylsä, että ei tätä jaksa katsoa Erkkikään. Niin, mutta mä en tiedä, mutta ainakin se esittelyvideo juttu tulee huomenna ja ampumisvideo sitten 1. päivä, koska kuka nyt yöllä editoi, mä editoin sen kuitenkin yöllä, mutta niin. Sama shitti varmaan tulee sun kanavalle. Mä linkkaan sen tonne descriptionin puolelle, että jos haluatte käydä katsoa hänen versionsa sitten siis siitä esittelyvideosta ja sitten siitä ampumisvideosta, jos teet sen. Niin, täytyy katsoa vähän. No joo, mutta kuitenkin teet sen tonne se esittelyvideo. Totta kai, esittelyvideo No niin, hyvä juttu. Mä linkkaan sen sitten tähän hänen kanavansa tonne deskin puolelle. Tällainen video oli se, että laittakaa kommentteja, mitä tykkäsitte tai mitä itse meinaatte mennä ostamaan tai sen puoleen. Ja valaa editoimaan tätä. Ja uploadaan sen sitten sinne tubeen, ja te näette sen sitten. No shit Sherlock. Eikä se ihmeellisempää. Huomenna lähdetään kaupoille, huomenna tulee sitä esittelyvideo sitten taas aikaiseksi ja niin päin pois. Enää nähdään ensi videossa. Se oli... Hedo. Morjes. Moi pitää mennä.